Jussi Martikainen lausuntosi elintarvikejätteestä hyväksyttiin juuri Ruokavaliokunnan komitean täysistunnossa. Kertoisitko vähän tästä lausunnosta? No, tärkeintähän siinä varmasti koko EU:ta ajatellen on se, että asetetaan sitova tavoite elintarvikejätteen ruokajätteen vähentämisellä 30% vuoteen 2025 mennessä. Se on kunnianhimoinen tavoite ja siihen nyt sitten täälläkin kaikki ovat sitoutuneet. Alueiden komitea on nyt ensimmäisenä toimielimenä täällä ottanut tämän otsikkotason asiana erilliseen lausuntoon ja olemme saaneet siitä hyvää palautetta komissiolta ja parlamentilta. Luulen, että tämän takia että tällä lausunnolla tulee olemaan yleisempääkin merkitystä kuin pelkästään, että se on hyväksytty. No, mitä konkreettisesti kunnissa voidaan tehdä elintarvikehävikin vähentämiseksi? Hyvinkin paljon. Meillähän on Suomen kunnissa esimerkiksi hyviä esimerkkejä, kuinka kouluruokailussa ruokajätettä on vähennetty ottamalla oppilaatkin mukaan suunnittelemaan ruokalistoja ja erilaisilla kampanjoilla, joissa kerrotaan opiskelijoille ja koululaisille tämän ruokajätteen määrän aiheuttamista ongelmista, resurssien liikakäytöstä. Sama koskee kaikkia julkisia ateriapalveluja. Uskon, että kunnat voivat myös ja aluehallinnot voivat toimia Suomessakin niin, että tuodaan kuluttaja-, tuottaja- ja kauppaorganisaatioita yhteen, sosiaalista avustustoimintaa harjoittavia organisaatioita. Etsitään kullakin alueella ja kussakin kunnassa sellaisia toimintatapoja, joilla sitten vähennetään resurssien turhaa käyttöä ja pystytään sitten hyötykäyttämään se mahdollisesti ylijäävä ruoka. Kyllä tässä on paljon, mitä Suomenkin kunnat voivat tehdä. Lausunto on nyt hyväksytty. Millä tavoin näitä toimenpiteitä lähdetään konkreettisesti viemään eteenpäin EU-tasolla? No, tässä juuri lausunnon hyväksymisen jälkeen teemme toimintasuunnitelman jatkosta meidän ryhmämme sihteeristön kanssa. Eli nythän parlamentti tulee käsittelemään jätedirektiiviä, jätelainsäädännön uudistusta. Otamme yhteyksiä sinne. Siellä on jo omassa ryhmässä 4 parlamentaarikkoa, jotka ovat olleet kiinnostuneita tästä eri maista, Saksasta ja Pohjoismaista. Ja nyt sitten suomalainen Nils Turvalds toimii ALDE-ryhmän varjoesittelijänä tässä jätedirektiivikokonaisuudessa, ja hänelle me tässä nyt lähetämme lausunnon, että hän voi sitten ottaa ehkä mahdollisiin muutosehdotuksiin siellä mukaan sitä, minkä komitea on nyt hyväksynyt. Komissaari Andriukaitis oli tänään paikalla ja hän aivan selvästi halusi, että komitealle tulee rooli. Voimme osallistua jäsenenä tähän ruokajätteen vähentämiseksi perustettavaan eurooppalaiseen foorumiin, ja komitealla varmasti tulee olemaan siinä merkittävä sija, että uskon, että jatkokin sujuu hyvin, ettei tämä jää vain paperiksi pöydällä.